Yeah. Hype over. We're wasting time. Let's go. I almost could hear you. I go mid. Short clear. Oh, there's some people on me. Shh. Wow. Oh. Last mid. I can't see shit. Short. Vittu. Vittu, mitä ne sinne CTL pääs? Ne pääs CTL jotenkin. Niin ne hyppii tosta. Oh. Ei tuu mitään, mulla on 10 HP. Throw it on the side. Vittu, mä heidun tähän. Tule homo. Kolme, kaksi, yksi. Mä kuolin. Mennä! Mä sain sen hengiltä. Mä en osannut siihen. Napa kettu, mulla on 10 HP. Mä 64 teki. Rasslaita. Hyvä! Nyt kai sun tappoja on nilkkejä. Sorry. Mikä oli se tikrate? Mistä se pystyi vaihtaa? San... joo. Kirjoita konsoli kill server. Joo. Ainakin kirja. No. Eikö on kaksi kertaa? Mennä taas miten. Ei joku, missä mä muuten ostin aseen. Okei, varmaan vielä lämpö 9. Niin lasin nyt. Bii. Bibi. They are running pistol still. We can do this, boy. Hei Rasse, go for it. Nice. Ai mamma. Rasse, montako? 3. Ei se kuulu. Ei se skipes. Oho, ei olekaan. I go B. Se joka tulee BL, niin kävelee siitä ovinta sitten. Let's get this over with. Saattaa lange. Jeloos. Big way power down. Cold damage. Jopa kilo yks. Oho! Long. Aina kun... joo, kaikki on long. When you spot, tai niin kun te löydätte pommin, niin heittäkää heti infot. Nice, sotti. At A side. I don't get him. Ei se ei tee paska. Ei vittu sun. Mä oon täällä. Oh my god, I never do that again, I'm stupid man. Missä se on? I think coming short. Don't go get him, stay at the bomb, I was very stupid. Etsi kans. Te ootte low HP molemmat. Mä tiedän mitä mä teen. Smokkaan tän. How to lose? By etc. Missä luulet, mä oon siin? Niin mä oon täs näin. Let's make that easy. Tiedä. Nonni. Don't speak. Look, nice. That's a nice knife though. I've always liked M9 bayonets. I myself have a bayonet. Yeah, I have. I thought about getting cramped, but I like the bed. Yeah. If I would not have knife, I would buy a Statrak M9 for sure. Kävel. Aha, siellä on jo. Miksi kukaan midis? Miks meillä on 3 BL? Siihen. Mä menen aina BL. Mulla vaan seura. Radio puskella runneli. Joo. Kattokaa midi. Joku vaihtaa midi. Mä katon midiä. Okei, okay, hyvä. Shortti. Joo. Nice. Aha. Shortilla on joku. Aha. Let's go. Shortilla kuulemma. Aha. Aha.
Perkele. Vittu mä melkein eisäsin. Näettekö me melkein vittu tapannut, kato tästä kaatu 4 yhteen samaan paikkaan. Ei nähty. I could be... If you can be with me, please walk through the door. I need to hear if they're coming. Did you saw that, friends? Let's go, people. Mä meillä on niin. Rassik kävelee kans. I got long. Mun smurf on kyllä paras. Mä tykkään smurfaa. Mutta ei oikeesti kuulu smurf, katska. Te kaikki ootte kuulu nämä. Voi syödä liikaa. Sillä on SS-geni tässä spawnissa. Oh shit, tästä. Midis, yksi jätkä. Long and clear. I think I hear them be. Oho! Not sure though. Triple kill. Joo. Oh shit. Ui saatana! Älä jää piikkaa liian kauaks aikaa longi, jos sit sä oot tiputettu yhden, se on ihan hyvin. B, B, nice. Oh. Come slap me. Taas näin hyvät satsit alkaa tehtyä, tää on aina kivaa, ne on peli. Mä oon aina alimmaisena pelissä. No, yeah. Suomi. Suomi. Joo, joo. Miksi se kirjoittaa tehtiin? Se on eestiläinen. You from Eesti. Nice, svensk, awesome. Jaak, he, täällä rintte, bra svensk. Ai nyt niillä avikko basis. Meni ja täällä liitten veska. Sä laitat tätä risin volumeja pienemmälle, koska mä en tarvi niitä. Siitä ääntä, kun vada vaan se pisee siellä. Joo, shortilla avi. Et voi tre. Fyra, fem, seksi, vuotta, niin ja tiiä. Elva, tolva. Joo. Voi penis. Oh, on shot. Ah, vada on muskella. Joo. Move it, move it. Ei tos ole mitään. Ai joo, shortilla on yksi jäämä. Haas niin. Kuinka ne voi päästä alle tolle? Sitä pitää puolustaa. Joo! Me vaan, ei sillä ole kuin AK. Hyvä! On se saatana miinus 70. Mm. Ei juu. Mihin hän pystyy laittamaan? Mä kuulen teit hiljempaa tuolta pelistä. Tää on CT-mappe. Niin, mutta siis mihin mä kuulen hiljempaa tuolta pelistä, mitä puhutte? Samahan sanoi. Mitä? Mitä mä asetukset laitan hiljemmälle? Let's go, let's go. Ei, no. Sinne tonne... Me ei risin volume ei toimi. No miten niitä toimii? No en mä tiedä, mä vaan kuulen. Toki mä otan snapper. Toki kuuluu saatan kovaa. Mä oon tässä nollalla. Se on... Long on clear. Sector clear. Vittu pärsittää. I hear them at B. Aha, midis, midis, midis. Kaks. Nätti. Two down on B. The bomb is here too. Bomb in B. Älkää huuta, kun mä en kuule yhtään mitään. Sama juttu, aio mä kävelen B, eli sä huuda. Mäkin. So, kaksi. Don't peek tunnel, please. Mä luulen, että saadaan boxin tapasen kykkyn piilo, mutta ei pääse. We are doing this. They are coming. Ah, let me kill the last one. Okei, okay, tapa vaan. Mä oon sisään 4K. Kerro missä se on, niin mä voin tulla hakemaan sen. Tuohon shortia. Okei. Meni varmaan. Ai täällä. Power up.
Ota kavikka täältä, mä en halua sen. Mä en mua lehän. Ottakaa kavikka. Mulla on CVP. Mitä mulla? No mä en halua saa CVP. Se ei ole yhtä hyvä. Mitä? Rass, halua sen. Peitä mulla. Aika joo on se. Mä en mä halua saa CVP. Mä tykkään siitä. Mitä? Mä tykkään silenceet aseet. Walk. No mitä se liittyy silenceet? Langettua. Ei saa kuolla. Mä voin, kun mä olin siinä nurkalla. Niin... Et sä voinut siis mitään, mä sanoin, et ei tarvi. Kun ei saa. Cover A, I got this side. Okay. Rasse perkeleen on alla. Planta. Kossi pois. Joo. Nähtiin. Niin menisin ihan keskäs saittelua, niin pitääkö kattoo sorttimeen ehkä. No niin. I'm defusing the bomb. Watching the code from the pistol, so I can know. Miten sillä ääntä saa pois päältä? Mä en jättä kuunnella. I think it's... I'm not sure, but I like it. Miks ei risivolme ei toimi? Mun mä tiedä, se ärryttää. Spare gun on our spawn. Middle. Nade lentää CT midi. Yks on CT:ssä. Lovit HP, sain sitä päähän osuttua. Mua 5 HP. Se olis ehkä sitten sinä, joka mä asun. One in CT, nice, good job. Se on ARU One shot. Joo! Nice now. Throwing flashback. Bomb has been planted. Defusing. Bomb has been defused. Jaa, et mulla kadoo AK täällä maa. Vittu, kun mä kuulen liian kovaa teidän. Vulkana AK, eikö tässä vittu 125 euroa? M25. Aha. Sillä on vieläkin aavit mennyt tässä vaan. Bomblank. Vittu, aha! Yks tuo shorten. One shot. Throwing flashback. Let's go, people! Deploying flashback. Aha, tänään. Mi?
Hell no! Häh? No, ihan sama voitettiin. No joo, se on pääsy. Joo, okei, okay, kuitenkin. Oletteks täällä? Onks noin vulkani? Mä itse tykkää siitä, missä ne on. Kaikki puhun niin varmaan tuut liikaa ne chat, en mä kuule mitään. Go, go, go! Korot, korot räiskääntöä varmaan, kun joku kuukko nyt. On sinne neljä, ei oo kolme vielä. Aha, short. Short, short, short. Long, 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 kolme. Long and short. Okei, vittu tuo pärisetä. Bus boosted. Napakettu, pysyks se pitää? Hyvä. Siellä on longilla. He picked up the bomb. Jumala ärsyttää, miksei tää toimi vittu? Paskaa. Mä en jaksa kuunnella niitä, kun te höpytätte heille sille. Eli vaan pelistä, et sä saa paljon bänni. Mä. Mm. Mä lähen jostain. Pelistä, kun mä kuulen teet liian kovaa. No, mitä sama? Eiks se risivolume se slideri toimi? Se on mun sulla... Hä? Ei se slideri toimi vai eikö se vaan muuta sitä ääntä? Siis se slideri ei vaan, siis kyllä se toimii. Hiljaa nyt! Aina kun mä entraan peelle, mä toivon, että rukkais hiljaa. Sitten kuuntelen pushaa, kun ja heitänkö smokea. Vittu midis yks. Hyvä. Mulla. Joo, siellä on noi low HP tuolla. Viimeinen autosniperilla sortissa. Älä ehkä nyt periskö siellä saatana, mä korvat taitaa nyt. Mitä sä teet? Se on short ajaa pommia siinä. Tuli vaan rasse meidän pommille. Nyt siin luokka. Mä en kuulu mitään, kuulu vaan. Mua oikein pärisee. Takaa tulee oma. Mitä sä teet? Sniper. Ei edes tätä. Mä mulla auki sitä track. Vittu, tän jälkeen mä raiskaan tästä veli. Ok. Kävellä. Tää peli aikaa, niin mä niinku hakkaan niinku. Mikä oli se kone, millä käy pingi ja se tick määrä ja paska? Netcraft 1. Bomat BBB. En mä halukkaan, kun sattuu korviin. Tää on netin taktiikka. Ne laittaa yksin peille vittu pommeja ja katkaistu lahan. Mä haluan kuulla, kun kaikki pärisee tuon chatissa. Coming one. Last one in the tunnel. Flashback. I got it. Counter-terrorist win. Anna aakko. Turpa kerras se haatan. Sain mä oon vieläkin ykkönen, jee. Mä oon tässä kakkoses, jee. Mun kovaa korvii sattuu läpi. Oot pelannut taas 15 tuntia putkeen, headsetit korvii. Mä en pelon yhtään mun eka pelisenä. Mä oon niin loppu. Poveri tuli vittu
Long flashed. Main becoming long. Aha. Mid is short. CT middle. Bomb is down. Where? So she long. Nice. We are doing this. Blip. Short take them for I have too many. Turpa kiinni! Mun pitää nyt heittää smokea suorilta tonne. I don't know if there's people come. Aha. Joo. Short one. On ihan tyhjä. Niinku meillä ei omia aloa, me hävittiin. Mä tulin ninjat vähän paskasti. Any sniper scope it. Or at least someone. Rasse, mä juoksen siitä. Ota avi valmis. Let's go. Aa, sillä oli kakka. Mä olin osunut sen. Mitä äppettiin? Puukko päivässä on hyväks. Knife per day is nice thing. Good job. Vittu! Kirjoitin väärin. Yhy. Mitä? Left the game. Varmaan ottaa bännit. Mä otan dual bernit, koska... Should we go B or A? Let's go A. Long. Rush and don't stop. No long, long, long. Okay, whatever. Bomb carrier decides. Mä haluan tää vihjevolumen niin pienen kuin mä olen, että tulee ne jutut just. Tulehän. Nice. Puukko vika. Ei vitus. Ei tuo onnistu. Last one weak, short. You can do it. Don't kill him, let Ed knife him. Let Ed knife him. Vittu. Ja se just juoksi päitä. Okei. En mä jaksa, en mä voinut puukottaa, kun... Se vittu se slovaa silleen, kun se ampuu. Mitä helvettiä? Mä lisin CT baseen äsken. Mä spawnasin sinne ja spawnasin tänne. Kiva. Ei se klaani lähti silloin. It's like 3v5. Ei oo ihan paitsi ne voi ketä bottia, mut ne on kumpi niin voi. Että... Eikä ne ookaan vielä se abandonani. Ei short long. Ei nää mitään mahtava maailman mahtavia. Don't speak with the bomb. Mee vaan power vittu tässä peli. Oi saatana on väliin. Ebin killstein. Two or one at tunnel. Morasse. Se on niinku kaksi pelaajaa. Lä nää vaan. They have beasons. Onko se molemmat tunnelit? Älä tapaa, mä otan 4K. Oh my god. Umppois meitä. Mä oon mora. Damage kiven 96. Haha! 4 HP. Power, he has 4 HP. You can do it. Mä en nähny sen. Turpa kiinni. Ei joku. He's coming there, I bet. He has 4 HP. He's one shot. Se varmaan ei sana. Hyvä defense. Well done. No niin, sieltä tulee minuut. Hiljaa. Toimiiko se sitten? Vähän nade.
Mulla on kaikkee pomminadet, AK pistää, puhukka. Hei, puhukaa. Moi. Eikö siin vitu? Siin tosta chatista tuolla peli. Moi. Testi. Joo, no, sattuu yhtä paljon korveisiin. Viikalla, heti kun voitan, niin kaikki rääkyy sinne. No vittu, mulla on sen täysille ja pois täysiltä vittu ja paskaa. Mitä sä voit get for rushing? Mennään vaan sisään, otetaan kats joku biisonia. Let's go B and win this round. Plänä joku muu mä jahtia. I plant. Joo, vittu. Are you guys like silver? I mean, yeah. Lol, easy. Yes. Oliko ne no rankkeja? Ei se vielä. Niitä paras oli Silver Elite. Sillä on 4 tähtinen ja se oli noin alhainen. GG. Texas Karin rank you suck. Fuck you.